Suuri kappa. Serene. Serene on seuraava kappa. Tiedättekö Serene? Jee! Yeah. No niin, ja sitten kaikki tietää sen yhden kohdan, missä pitää ihan saatana raivokkaasti huutaa ja nostaa nyrkkiä. Kertokaa vieruskaverille siitä hommasta, niin minua ei tarvii eikä Joonaksen. Mennäänkö siihen? Minut ajattiin kotoa pois. Saatana ilkiä. Liberation.
kiitoksia. Aktiivinen yleisö on aina artistin paras palkkio. Näin se vaan on. Kiitoksia.